Zombi ainakin tulee. Tuleva. Mä hoidan. Jos mä saan sen kiinni. Just. Tuu siihen taputtele. Pelaaja. Missä? Ai. Juna-asemalle menee. Mua ammuttiin. Kuka ampuu? En mä tiedä, mua ammuttiin. Se kuuluu ihan vitun kovaa se laukaus. Ainakin mulle. Joo. Mistäköhän se tuli? Ikkunasta. Ops. Mä en pysty tähtään, kun on toi jalka murtunut, tai no, ei se ole murtunut, mutta kipeä. Mikä ikkuna? En ollut varma, mä olin näkevinäni siellä. Voi vittu juokseen nyt, saatana. No niin. Mä en ainakaan näe mitään. Taas kuuluu. Vai saiko ammut? Mä ammun. Mä tapoin pelaajan, tällä oli Mosini. Joo. Täällä on ihan vitusti porukkaa tapettu. Tchö. Joo, 5 Mosinin paukkoa. Mä otan ton Mosinin siltä vittu. Haluatko sä SKS? Voisin mä ottaa siinä enemmän panoksia varmaan. Tietysti haluat. Niin haluat. Mikäs toi toinen tossa? Älä vie vaihtele asetta, pidä ase valmiin. SKS tossa. Tää vaan kun tässä on vaan se yksi pano, niin se on yksi paska highlight, että... Niin no, ota se SK. Nyt tulee pelaaja. Oi Nyt. vittu! Mä en pysty tekemään mitään taas, kun tää... Zombi. Onneksi oli zombi. Vittu tää vitun valikopaskan kanssa, tää on kyllä niin perseestä. Mulla on vaan nyrkit, jota ei suostu tekemään mitään. Nyt ottaa, mä otan numin käteen noin. Ai vittu, miten mä taas... Se lyö sua vittu hyvällä lakilla. Nee. Mä vuodan verta. Miksi mä näet? Katsotaan, niin me kuollaan tähän nyt tämän takia, kun vittu tää valikko ei taas toimi. Kuka lataa? Ei kun en tiedä itse asiassa. Kuka sanoi toi asshole? Oliko se sinä? No se pelaaja ei oo kuollut varmaan sitten. En mä sano mitään asshole. No pulse. Miksi mä vittu? Mulla on nää niin väärässä paikassa nää ihmiset täällä, että mä en näe näitä. Pistä pandakeen, jos sä vuodat verta. Aha, Raxar Combatille ruined. Ei pysty. Näitä ei pysty lootiin näitä ihmisiä, nämä on varmaan haidattu. Ei. Medkit. Nyt mä en nyt löydä tätä yhtä ihmistä taas tästä näin, sitä minkä sä varmaan... Pistä nyt pandake. No kun ei mulla oo vielä. Niin. Niin. Tosta. Tossa on pandake. Take Rex. Noin, tuu tänne ottaa nää. Tossa. No käytän nyt ne vittu. Mitähän tää taas jammailee tässä? No niinku actioni käynnissä, mutta... Noniin.
Nyt se rupesi tekee. Täällä tulee zombi. Ai sä otit nyrkin käteen, kun mun piti ottaa magnumi. Vittu. Tää on jotenkin nyt niin paskasti mulla tää. Noniin. Tää servu vastaa vähän näihin komentoihin, mitenkä tykkää. Esimerkiksi asetta tää ei suostu vaihtaa. Crossbow holosaittia SKS tällä yhdellä. Kyllä näitä pystyy katsoa näitä ihmisiä tässä. Aha. Se vaan kato siinä on joku vitu, että ne pitää just oikeassa kohdassa ei ruumiin päällä, vaan se on jossakin noiden aseitten kohdalla pitää katsoa se, että... Niin, no ei. Räksejä olisi ihan kiva saada jostain. Mulla on nyt vähäs. Ja sitten toi raato tähän tulee vittu. En tiedä. Ruined can openeri. Respiratori, saanko mä sen naamalla? Sain. Nyt on oikein kunnon. Mistäköhän sä sen assholein kuulit? En tiedä. En kyllä kattonut näiltä. Kyllä toltakin varmaan. Kyllä se olisi varmaan jo noussut, jos se olisi tullut. Ei kyllä mä katon, niin sillä ei ollut pulssia. Niin on siis tää yksi toinen jätkä, joka täällä makaa. Joo. Hei! Huutelua! Kuuletko? Mene sisälle. No, zombi tuolla. Tää taas näyttää sulla vaan, että saatat pistoolia ja laitat sitä takas. Ai jää. Eiköhän toi zombi on akronni, joka tuolta tulee. Muuhun nyt. Ei vittu, tää tekee hienoja käännöksiä. Sieltä tulee toinenkin. No mihinköhän sä nyt taas juokset? Nyt kuuluu huutelua. Juu. Nope. Okay, get back to someone shooting. If you're gonna kill me, get it over with, though. I've got fuck all on me. Got nothing. Get in. So. Yeah, man, it's right. Have you yeah. Are you I'm the with you. bandits? Eh? Are you bandits? No, we're not. Okay, good stuff. Can I loot these bodies then? Yes, you can. Olis niillä jollain I'm gonna panoksia? get this out. Ei mun mielestä. Boys, I'm gonna tell you, I'm gonna be straight up honest. If you're gonna kill me, just fucking get it over with. Don't string me along, because I've just died again. I've died up at Novi, because some fucking shot me at Novi as well, so... Yeah. So, Vittu! ultimately,
now to get a gun. Zombi! Oh yeah, bro, you bleeding? Missä vitussa se lyö mua, mutta Tossa se on pukaton vitu. There's some rags on the floor for you there. Just right there, some rags. Onks sulla niitä räksejä? oo. Yeah. Improvise courier bag. I'll have one of Kato tota zombia. Jääkö vaan lattiaan tällä? Joo. No nyt se pukaa mulla se liikkuu. Noniin. Oh, pristine fire axe. Yes, please. Oh, a nice SKS. Oh. Yeah, you're gonna get a tea bag in your face. Ooh, tea bag in your face. Just like that. Is there any? No one got any ammo? What ammo on these guns? No hyvä, ettei niissä oo panoksia. Look at you, Schleg. Yeah, man. I've just run right the way down from Solon City, but I've never seen anybody. I was singing anyway, so if anyone was there, I don't. Yeah, you need to put your gun away, bro, and then get it back out because you're doing the animation where you just keep swapping guns. Ai jää. Mulla on näköjään joku kuvi päällä. Tekeekö se vielä mulla? Joo. Oh, what the hell is this? A CR527 carbine? Same as an SKS. Oh, nice. Oh, and it's an opener. Yeah, I can finally open my fucking food. Se löysi panoksia jostain. Joo. Oh, what the fuck's them shit rounds? Ne just siellä Sulla on muuten. kädet ylhäällä. Oh, it's them for me gun. Mä painoin Ah, F2. you are dead. Ha ha ha, you are dead. Siis siinä oli What kato. these guys here? No we didn't. Is that a scope? Can I have this scope here? Yes, Yeah. you can have it. Is that okay? Näkyykö missään ketään? Mitä? Näkyykö missään Mä en tiedä, ketään? mitä toi äijä menee. Mihinkä se äijä lähti? En mä tiedä. I'm gonna get rid of this shit. Nyt kuuluu jostain Oi laukaisu. saatana! Holy shit! En vuoda verta nyt. Mistä se tuli? En mä tiedä. Yeah, don't worry. Don't worry. You ready, boys? Spacing. Come on, then, you motherfuckers! Siinä on kyllä niin deitsitä pelaajat, uhuu. Ai vittu, se on Mosini mikä siellä tulee äänestää. Oi vittu. Mä oon tajuton. Ootko? Oo. Mut sä et vuoda verta. Sä heräät sitä kohta. Voi vittu tän vitun pelin kanssa välillä sitten. Jep, kedin. Yeah, man, look at me. Oh, hang on. Well, I'll tell you what. Whoever he is a shit shot, mate. And I mean a shit shot. Where's your friend gone? He's unconscious. Vai miten se sanotaan? Joo. You got any spare SKS ammo? No we don't. Oh, Zibby's dead. Zibby's friend's dead. Right, we're gonna avenge him. We're gonna avenge him. Keräs nyt tuli jo noin aseitten kuvat tohon alas. Don't worry, but I'm not gonna get you, bro. I'm really wrong. I'm not a cunt, mate. Just take the zombies out. Vittu mun pitäis ladata tää ase. Koska sä nyt heräät? En tiedä. Just taking his SKS round.
No voi vittu, se otti sun panokset. Okei, No niin. nyt. His way. Yo, don't kill me. I won't kill you. I'm not gonna shoot. I'm loading some ammo. They're ruined. Onko sulla panoksia siinä SKS? No, yksi näköjään ja... Okay, boys, it's on. Mitähän se nyt teki? Nyt mulla on joku yksi panos täällä. Katsotaan jos se tappaa. Se menee tappaa niitä vittu. Mun pitää kyllä nyt tästä, vittu tää on ihan... Pitää syödä tällä jätkällä. On the windows. Yeah, I got him. Vittu, mun vesipullokin meni siinä. Voi saatana. Jep. I'm in. Okay. Jep. Shit! Kenellä on konekivääri siellä? En mä tiedä, jollain on AK, se tappoi tohon to. No voi vittu, mulla on joku tosiaan se yksi panos täällä. Aha, zombi lyö taas seinän läpi vittu, perinteisesti. On käsi murtunut. Oi vittu. Tuo ammuuko sä äsken? Ammuin. Joo. Missähän sä oot? Mä oon tässä talossa pihalla, kun se on tuo ylhäällä. Ah. Onks sä missä? Tuun siihen taloon. Joku yritti ampua jostain. Mä ammuin zombia. Joo. Onko se tässä talossa siis? Mä en tiedä missä sä oot. Mä oon nyt tässä niinku puupinon kohdalla. No tuu tähän taloon, mikä on toinen 2 kerroksia. Mä nyt keittiössä. Se on joo. No niin, se on tuo yläkerrassa. Se kuoli tohon ovelle toi tyyppi. Kato sitä ovea. Älä mene sinne. Se ampui sen siihen rappusi. Mä lataan tän mun vitun magnumi. Ja sä, älä mene. Mä annan sulle SKS:n panoksia. Tossa on SK. Se näytti ihan kun sä olisit käynyt siellä ovessa sisällä. Löysitkö sä äsken? Joo. Joku se laittoi oven kiinni. Zombi. No mihin sä taas lähet juokseen tällä? Voi vittu. Ei vittu. Saatana. Ulkoa liikkuu joku. Vai oliko se zombi? Ei, kun zombit juoksee vittu täällä seinien läpi. Vittu ei tällä ois. Mäkään vittu en osu, kun mulla ei satana tää vittu tähtää. SKS ois ori. Yo, dude. Get down. Aha, nää oli ruineet, mitä sä annoit mulle. Oliko? Oli. Mä sitten mennyt, kun muhun osu. No voi vittu. On mulla tässä vielä vähän se. Mulla kaikki kääritään ruineet. Mulla on ihan vitusti täällä ruineet. Niin mullakin. Mennäänkö vaan rynnitään tonne ylös? Mä meikä. Oota, mun pitää ladata. Mä tapan ton zombin.
Me vaan. Juokse. Vittuun loppupanokset. Se meni vähän sinne sivumpaan. Juu. Se on tossa. Mä tuun vittu kirveellä. Mä menen sisälle. Ai mä luulin, että sä kuolit. Joo, me. Niitä on 2! Vittu, mä oon taas tajuton. Mä tapoin ne. Yes! Mulla on käsi paskana, jalka paskana. Kumpikohan sä oot? Se ei olla SKS. Musta kirves ja musta kypärä. Joo, mä hakkasin. Nyt sä heräsit. Joo. Pandakee sitä äkkiä. Vittu mä sain ne tapettua, saatana. Ei vittu, taas zombi hakkaa seinällä, vaikka me ollaan kakkoskerroksessa. Fraktureja löytyy. Ei jumalauta! Miten noit zombit voi hakata, vaikka mä oon vittu niinku... Ei vittu, mun on pakko mennä tappaa sit zombi tuota alakertaa. Onko se joku toinenkin, kun toi kuulosti ihan ihmiseltä toi? No se oli muuhun, kun se osui muuhun. Vittu, tää on buginen peli. Tää on enemmän bugeja nyt kuin vittu ennen. Mä vieläkään saan vaihdettua asetta, vittu. No niin, nyt se vaihtoo asetta. Onks ne kuolleet? Joo, kai. Has no pulse. Joo, tällä ei ainakaan ole ketään mä tarkoittaa. Sillä oli parempi Firefighter X musta. SKS Pristin. Ei vittu, sillä meni ruinit. Otitko sä se liivi? Otin, Vittu. Joo, ihan sama. Ota käännä upperen niin siltä. Tässä muuta tällä on se, mitä ei oo ruinit. Kaikki on ruinit varmaan. Ei, SKS-panoksia vittu. Tällä on Mosinin panoksia. Kai oli SKS-panoksia vittu, mihinkä ne meni? Tuolla. Me kuollaan kohta tähän luuttimiseen vittu. Näin. 3 panosta vaan, mutta... Miksi ei nää mun pikavitun valinnat toi? Tässä olisi joku tämmönen vitun AK-näköinen. Tuolla vittu. $300 roundin boksi vittu täällä. Kato, onko siellä panoksia? Oo, mutta nää taitaa olla kaikki ruinit. Joo. No vittu, kyllä on ruinettia kamaa. Mäkin heitän nyt vittuun kaikki ruinetin. Mulla on frakture molemmissa käsissä ja jalassa vittu, mä en pysty. Sä et pysty sitten kyllä oikein tekemään mitään. Niin. Hei, onko sulla räksejä? Oo. Splintti, jos mulla olisi keppejä, niin saatais splintti. Mulla on 1 keppi vaan, mutta ei niillä pysty tekemään. Laitoinko ne? Montako se tarvii? Eiks niitä oo 2, kun se tarvii vaan monta niitä tarvii? No, oot. Ei, tälläkin jätkällä on täällä. Ei, kun se on ruinit. Tossa on keppejä. Mä katon mitä tällä meidän kaverilla oli luuttiin. Saiko se tän nauhalle muuten? Joo. Tullut kaikki siitä saakka, kun me tultiin tänne kaupunkiin. Ei jää yhden se vaan teki. Tälläkin on räksejä.
En mä tiedä sitten minkä takia se ei tehnyt mulle tätä. Bloodbath-kitti. Pystyykö sillä tekemään jotain jännää? Snaploaderi. Noniin, nyt lähti Fracturekin pois. Nyt pitäisi vaan tietysti saada juotua ja syötyä, että saatu healing. Mikä tän AK:n tästä sais? Ne varmaan meni pikkasen sekaisin, kun mä ryntäsin kirveen kanssa. Niin oli sen takia, että mä sainkin, kun ne oli molemmat tähtäisi sua, mä sain ampua toista selkää. Tää ampua takaraivoa ja sitten toista rupesi... Aha, saksalainen. Vittu. Kuuleeko? Kuulin, mutta kun mä ajoin just tuossa. Ja mun pitää ladata. Joku tulee sisään. Niin tulee. Hello. No I won't. Onks toi se sama jätkä, joka kuoli tähän näin? On varma. Mä piilotin sen. Tuolla ne juoksee, niille mitään on. Joo. Niille ei oo edes vittu kun... Niille ei edes vaatteita vittu. Joo. Mä menen takaisin yläkertaan, mun pitää syödä jotain. Jep. Voi vittu mikä ääliö, tuu sisään saatana vammanen vittu. No I won't shoot you. Ei vittu, se on ruinnyt. Aha. Täällä yritti joku tulla ampuu meitä. Aha. Ne yritti trollata vittu. Mä arvasin, että... Joo. Mä arvasin vittu. Mä juoksin ympyrää ja kato ase alhaalla. Joo. Haulikolla yritti ampua, mutta ampua. Mä tuun kanssa tähän. Zombi. What's happening then? I'm coming in the house to shoot me or what? I'm here. Go on, kill me. You're gonna shoot me. Missä se haulikko jätkä? Enpä tii. Takana. Voi vittu, lipas loppuu. Mä menen sisälle. Vittu, osuin siihen, Sano, mutta että kuolit. en kuollut vielä. Kuoliko se? Juoksi sisään. Black is painful, arm is in extreme pain. Nyt kun multa loppu panokset. Osuin mä siihen kerran. Jaha, zombi hakkaa taas seinän läpi. Onneksi sotii täällä keskenään. Mulla on taas Fracture, mun pitää tehdä. En mä vittu saa ladattua, kun zombit hakkaa seinien läpi ja mä vuodan verta ja mulla on käsi murtunut. Onko? Mullakin on käsi murtunut, mä tein just sprintin täällä itselleni. Tarviks se? No, mut you are dead. No, mä kuolin. Ai joo. Rappusin, zombi hakkas mun seinän läpi hengiltä, että vittu. Mulla oli sitten ehjä magnumia vitusti panossa. Se magnumi pitäisi olla ladattu. Mä yritän juosta sinne paikan päälle, että... Siellä on pihalla, mä näen joku on pihalla. Joo. Aseen kanssa. Mä näin tosta kilkemistä vielä läpi. Joo, täällä on zombi täällä huoneessa. Miten saatana. Hakkaako sekin seinän läpi? Ei, se vaan seisoo paikallaan. Se ei edes kattonut mun. Joku mulla on veret ihan vähissä. You are dead. Vittu, just kun piti kattoo ladata, niin se tuli ampuu mut. Ei saatana. Joo, sinne meni. Eipä meillä enää mitään hyvää ollutkaan. Niin, kaikki ruinnet. Mosini oli mulla. Mosini oli jo 4 panosta, että se vähän vituttaa. Joo.